Tervetuloa tämän tässä ja nyt meditaation pariin. Rentoutamme tässä koko kehosi ja voit nukahtaa tähän, jos siltä tuntuu. Mutta annat kehosi rentoutua ja otat tämän hetken itsellesi. Voit mennä selin makuulle, rauhalliseen paikkaan, ottaa peiton päällesi ja tuntea olosi täysin turvalliseksi. Annat hengityksesi sujua omaan tahtiisi. Hengität sisään valoa ja rakkautta ja puhallat ulos kaiken tarpeettoman. Hengität kaikessa rauhassa omaan tahtiisi. Hengitys on helppoa ja rauhallista. Voit joka kerta vetää henkeesi puhdasta, kirkasta valoa, joka puhdistaa sinua sisältäpäin. Kaikki on hyvin tässä ja nyt. Anna ajatusten tulla ja mennä. Keskity vain hengitykseesi. Hengität kaikessa rauhassa, kevyesti ja vapaasti. Hengitä omaan tahtiisi kaikessa rauhassa. Ja jos tulee ajatuksia, keskityt vain siihen, mitä kuulet ja miten sinun tulee toimia. Annat hengitykseen kaiken huomiosi tällä hetkellä. Tässä hetkessä kaikki on hyvin. Hengität vain valoa sisään, ihan jalkoihin saakka, ja puhallat ulos kaiken turhan, kaiken semmoisen, mitä olet koko päivän aikana kerännyt itseesi. Hengität sisään valoa ja rakkautta, ja puhallat ulos kaiken turhan. Voit kuvitella mielessäsi valkoisen valopallon ja aloitamme rentoutuksen ihan varpaista alkaen. Kuvittele tuon valopallon, joka on puhdasta valoa, pyörivän jalasta toiseen jalkaterien kohdalla. Keskity vain valon pyörimiseen molempiin jalkateriin. Varpaat rentoutuvat. Päkiät rentoutuvat. Ja anna tuon valon rauhassa kiertää jalkojasi myöten. Jalkapöytä rentoutuu, kantapäät rentoutuvat. Ja annat sen valon kiertää jalkateräsi ja kantapäittesi ympäri. Kaikessa rauhassa keskityt vain sen valopallon kierteisiin, jotka kiertävät jalasta toiseen. Ja tämä valopallo nousee nilkkoihin. Nilkat rentoutuvat. Kantapää painautuu alustaansa vasten.
Ja nilkasta ylöspäin lähtee valopallo säärestä toiseen. Pikkuhiljaa ylöspäin. Annat sen kiertää mielessäsi ylöspäin ja ylöspäin. Annat pohkeiden rentoutua. Olet vain tässä hetkessä ja mielesi on tässä pallossa, joka kiertää kehoasi ympäri. Se rentouttaa jokaisen lihaksesi. Sääret tuntuvat rennoilta. Pohkeet ovat rennot. Valopallo siirtyy polviin. Myös polvesi rentoutuvat. Kaikki on rauhallista ja tyyntä. Ja näet pallon liikkuvan ylöspäin reisiäsi kohden. Hengität rauhallisesti ja syvään. Ja hengitys on helppoa ja kevyttä. Ja pallo pyörii koko ajan reisiä ylöspäin. Etureidetkin rentoutuvat. Takareidet rentoutuvat. Ja tämä pallo pyörii jalasta toiseen, tämä valopallo. Sivureidet rentoutuvat. Ja pallo pyörii rauhallisesti. Ja hengität rauhallisesti myös. Kaikki on hyvin tässä ja nyt hetkessä. Tunnet, kuinka jalkasi tulevat raskaiksi. Ne painautuvat alustaansa vasten. Ja molemmat jalat ovat täysin rennot. Tunnet ne painavina ja samalla niin rentoina. Hengität rauhallisesti ja syvään. Näe koko ajan valopallo mielessäsi, joka nousee nyt lanteillesi ja takapuolen lihaksiisi. Se pyörii ympyrää lanteittesi kohdalla. Annat lanteiden rentoutua. Takapuolen lihasten rentoutua. Molemmat puolet rentoutuvat ja valo pyörii rauhallisesti lanteidesi ympärillä. Samalla puhdistaen kehosi energioita ja fyysisen kehosi osia. Annat valon kiertää alavatsaasi pitkin. Se pyörii ympärilläsi koko ajan. Sisäelimet rentoutuvat. Vatsa rentoutuu täysin. Annat vatsan lihasten rentoutua täysin ja
pakaralihaksetkin ovat täysin rennot. Valo kiertää alaselkää pitkin. Ja samalla se nousee vyötärölle. Annat suolistonkin rentoutua. Maksa rentoutuu. Munuaiset rentoutuvat. Perna päästää itsensä rennoksi. Ja tunnet kuinka alavartalo painautuu alustaansa vasten. Se on täysin rento. Ja valo liikkuu vyötäröllä. Vyötärön sivulihaksetkin rentoutuvat. Pallea rentoutuu. Koko keskivartalo rentoutuu. Tunnet kuinka valo oikein tunkeutuu joka puolelle lihaksiin ja kehoosi. Jopa iho tuntuu rennommalta. Se aistii kaikki energiat ja kaikki tunteet pinnallaan. Hengität rauhallisesti ja valo liikkuu ylöspäin kehoasi pyörien ympyrää. Keuhkot rentoutuvat. Lapaluiden välit rentoutuvat. Rintakehä sydämen kohdalla rentoutuu. Annat valon pyöriä pikkuhiljaa ylöspäin. Ja se tulee olkapäihin, pyörii olkapäitä pitkin. Olkapäät rentoutuvat, yläselkä on täysin rento. Olkapäät painautuvat alustaansa vasten täysin. Ja näet nyt, kun olkapäistä tämä valo kiertää molempiin käsiin. Annat hauisten rentoutua. Allit rentoutuvat. Ja kyynärpäät painuvat alustaansa vasten. Ja näet valon pyörivän ympyrää. Olet kaikessa rauhassa. Ja valo pyörii rannetta kohden. Käsivarsi rentoutuu ja painautuu alustaansa vasten. Ranteet antavat periksi ja kämmenet painautuvat alustaa vasten. Tämä valo kiertää kaikki sormet. Pikkurilli rentoutuu. Nimetön rentoutuu. Keskisormet rentoutuvat. Etusormi rentoutuu. Ja peukalot tuntuvat raskailta alustaansa vasten. Annat rentouden olla nyt olkapäistä ihan sormenpäin. Tunnet, kuinka
lihaksissa kihelmöi se ihana rentous, jonka tunnet. Anna tämän valopallon tulla kaulalle. Näet, kuinka se pyörii niskassa, kaulalla, kaikessa rauhassa. Se puhdistaa myös kurkkusakraa, jotta voit olla omassa voimassasi. Se puhdistaa myös kurkussa olevat kaikki äänihuulet. Kieli alkaa rentoutua. Painautuu alas rentona. Valo kiertää leukaperiä, niskaa. Se pyörittää rentoutta niin, että leukasi on täysin rento. Huulet rentoutuvat. Ja leukaluut rentoutuvat täysin. Kallon pohja rentoutuu. Tunnet, kuinka pää alkaa painamaan. Se painuu alustaansa vasten. Poskipäät rentoutuvat. Silmät ovat raskaasti kiinni ja täysin rentoja. Ohimot rentoutuvat. Takaraivo rentoutuu. Päästät irti kaikesta jännityksestä pään alueella. Otsa on aivan sileä. Näet sen pallon kiertävän ympäri päätäsi. Ja tunnet, kuinka se valo vie kaikki turhat ajatukset pois. Takaraivo on aivan rentoja. Valopallo kiertää päätäsi ympäri. Ihan kruunusakraan saakka, päälaelle saakka. Ja voit nähdä tuon valopallon, kuinka se sinkoaa avaruuteen. Se on puhdistanut ja auttanut rentoutumaan sinut täydellisesti. Annat hengityksen kulkea omaan tahtiisi. Keskityt hengitykseen. Hengität syvään alavatsaan saakka. Ja puhallat kaikki päivän askareet pois. Annat kehosi tuntea tämän kehosi painon ja samalla täydellisen rentouden. Kuuntelet kehosi viestejä ja jos tunnet jossakin jännitystä, palaa sinne kohtaan ja pyydä sitä kohtaa kehossasi päästämään irti sen jännityksen. Oli se sitten reisilihas, hauis, takapuolen lihas, palaa sinne ja pyydä kehoasi päästämään irti. Muista, että kehosi on viisas. Se kuuntelee ohjeitasi
keskityt vain tähän hetkeen ja annat kaiken muun mennä. Hengität syvään sisään ja ulos kaikki taakat, jota kannat mukanasi. Hengität syvään valkoista valoa ja puhallat ulos kaikki sellaiset asiat, joita et enää tarvitse. Annat itsesi olla rauhan tilassa. Hengität syvään ja rauhallisesti. Tässä ja nyt on kaikki hyvin. Annat kehosi levätä, jolloin mielikin lepää. Ja jos sinusta tuntuu, voit jatkaa hengittelyä ja olemista tässä ja nyt hetkessä. Jos haluat herätä ja nousta, liikuttele kevyesti sormiasi. Pyöritä vähän jalkateriäsi. Annat itsesi tulla läsnä tähän hetkeen. Kaikessa rauhassa. Voit kiittää mielessäsi ihanaa, viisasta kehoasi. Kuinka ihanasti kehosi kuunteli ohjeita ja sinua. Voit tehdä tätä harjoitusta aina silloin, kun tunnet itsesi jännittyneeksi ja levottomaksi. Tässä ja nyt on kaikki hyvin. Kiitos rentouden tilasta.